Lapissa kuitenkin. Katsotaan C-skootterilla. Mitä lähempänä maata skootterilla ajellaan sun paikka? Kyllä. Ja kolmas kysymys. Mikä näistä maista ei kuulu niin sanottuihin Pohjoismaihin? Suomi, Ruotsi, Viro, Norja. Mä vaan tiedä. Tämmönen varmaan pitäisi tietää, mutta... Joo, kyllä se on sen verran alhaalla tässä meillä kysymysasteikossa, että... Niin, että se on vähän nuolta, mutta... Jos kysytään vaikka yleisöltä, niin kysytään varmaan... Kysytään tätä katsomolta. Ja katsomo saa vastata nyt. Katsomo ei pidä Viroa Pohjoismaana. Joo, no kai se on sitten Viro vastattava. Sekö lukitaan? Joo, se lukitaan. Lukitaan siihen. Aivan oikein. Viro, Pohjoismaana. Ja 1000 euroa oikeasta vastauksesta. Mitä suosittua urheilutapahtumaa Tomi Tuominen selosti muun muassa kesällä 2003 MTV3, Formula 1, Enoiden liigaa, hiihdon MM-kisoja vai jääkiekon SM-liigaa? Urheilu on kyllä vähän sellainen, että siitä ei ole mitään käsitystä kanssa. No. Pitääkö nyt jo kilauttaa kaveria? Kai se on vähän pakko. Joo. Ei se 50-50 kaiken taida auttaa tässä, patsika. Eikä se... Niin. Voisi se 50-50 oikeastaan sitäkin ottaa tässä vaiheessa. Poistetaan kaksi väärää vastausta. Tekee sen nyt! Kesällä 2003 MTV3:lle Tomi Tuominen. Niin, kai se oikein kesällä hiihdetä. No. Että olisiko se sitten toi Formula 1? Ei, uskalletaanko me vastata sen? En mä tiedä. Joo, vastataan vaan. Lukitaan A. Lukitaan se. Tomi Tuominen selosti nimenomaan.